No niin, moi, puolesta tänään, me pelataan Bad Lanssia. Kuitenkin käännetään tuossa toi puhelin, että kamera näkyy paljon. Aapo heittää luultavasti, me siis tuossa Aapo ja Invii, katsotaan nyt, jos tää toimis. Tuossa Aapo kanava koitettiin kuvata, me siis kuvata Pikku Opeksin kaa. Siinä on hyvä. Moi. Ei nyt, niin kuitenkin. Joudumme kuvataan munkin kanavalle tämmöinen. Niin, me koitettiin tosi monta kertaa kuvata, mutta ei onnistunut. Mennään tänne Pieriin. Mutta itse odottaa Bad Lanssia ja Inne, mutta kuitenkin. Tää on vähän niinku Fortnite-kopio, mutta niinku kännykään. Mä ainakin itse tykkään sitä. Pelit ei kestä hirveän kauan, mä tykkään tätä pelistä tosi paljon. Mä nyt ottaisin tän, no, myös mä ottaisin tää keskiviikko nyt kai on torstai. Tää joo, mä tuun jeesi. Mua boosti, mä tuun sinne. Knokki. Hyvä. Täällä on paljon äijä. Joo, mä tuun. Lähtee nostaa semmonen jollain asetta. Joo. Mä tapan. Siinä on helppo. Nois. Hitto, mä yön nyrkeille. Täällä on joku tyyppi, mä oon mun sitä. Mä oon ite mikä Brota Space, mulla on yksi voitto ja sekin mulle kätettiin. Kuitenkin... Tässä tälleen... Ei, come on. Ai hitto, mä oon nyrkeen. Mä otan vähän ääniä. Tuukse jäisi? Joo, mä oon tulla jees. Kuitenkin asetto on tyyppi. Asia ei asetto, mut se käy se. Noniin. Mua on olopanosta. Tuo ketän. Ei, alue. Joo, mennään alue. Tässä nyt kyllä mennään aloittamaan niinku aika lailla suolakopia foilais, mutta on tässä jotain ei-avaisuuksia. Pelataan paljon matsia, ne matsit on tosi nopeita. Onks mä alueen ennoa? Aika. Kostaa matsia. Pääsee alueen, kuuleeksi? Aika, aina. Täällä on pikku meski. Täällä. Joo, ota itse. Mua seurata. Mä muutan voltilla. Mä muutan voltilla ja boostilla. Joo, mä tuun. Mua jää panoksia. Mä nyt ei yhtä karkuu. Joo, me ei enää alkuu. Mä juoksen karkuu. Mutta täällä haulikko on mä oon alueella. Joo, mäkin oon alueella, mutta oota, mui panoksi. Hommu soimia tossa kameraissa. Joo, me nyt voin ottaa siivessä puhua, mutta kuitenkin... Mitä paljon mä oot tässä? Mitä sä oltaisi panoksia tai jotain uusi osa? Muistatko, kun tässä oli Juule vuosi ihme, että mun kanssa... Hei, tuolla on peli huono asia. Joo, missä? Täällä. Ja täällä on haulikko. Joo, mä otan haulikko. Ota haulikko. Mulla on täällä sen bolttinumeri tässä. Joo, jos sulla tuossa vähän hiiri. Kuitenkin, voit itse ottaa tämän Bad Lanssin ojaan. Ja sitten jatkaa muuten Pikku Opiksi kanavaa, jatkaa mun kanavaa ja tykätkää videosta ja niin. Mitä lai? Voisitko mä aiheuttamaan sinut? Oh, come on, siinä oli ensimmäinen peli. Joo. Ei ole mennä oikein hyvin, kun meillä ei ollut mitään paattiruoneita. Niin, se oli vähän huono, että mulla toi huono ase. Mutta kuitenkin, voit itse pivata tätä peliä. Ihan pelikaupasta löytyy tai mistä äpeistä toista. Mä laitan tuosta Aapolle Invi ihan just sitten, kun sä tulet tähän. Ja se on Invi. Noin, mä sitten Aapolle Invit ja pelataan tässä vielä muutama matsi tai eikä kaksi, en mä tiedä. Katsotaan kuitenkin. Joo, mennäks? Sä päätä mennä. Minä Prien. Tää on hyvä pakko. Okei. Tässä on hyvä, että mä hiinät ja... Joo. Kuitenkin, kyllä se on mulla somessa, mun snappi on Jio ja 34 ja IG Juu, jos on 34 uulla. Kuitenkin. Mä löysin haulika. Mä en ollut. Toi tyyppi sai se. Joo, toi ketään. Ei. Joo, sä sait haulikko. Joo, ota. Kaksi haulikko. Joo, mä tuun hakemaan. Ja shieldin mulle, mä löysin itse. Joo, mä löysin itsekin haulika. Täällä on, mä käykin itse hakemaan vuorista. Joo. Mua ei tee haulikko. Nyt lakaa sinne. Mä joo. Onks sun boost sit? Joo. Tai se suomalainen peli, että ihan siitä hyvä. Suomi lippu ei. Hei, droppi joo, mennä käydä hakee. Jos on lähellä. Jos droppit saa yleensä minikonin tai sitten tämän RPG. Tässä on tyyppi. Tässä on mun viesti tyyppi. Joo, se ei tainnut huomaa. Se on joku nobo. Se on just toi. Ei jos on ysi. Ai mulla on tää ase. Voi hemmo, mä en tiennyt mua. Ei jumala. Mennään vaan tästä seuraa. No niin, mennään tänne hideouttiin tai mikä vetee touveen ja siinä meilläkin näköjään on. Sori,
Anteeksi, oi, tänne tulee aika paljon jengiä. Niin tuleekin, ei tuonne aseita. Mä otan tossa syödi. Ja mä nopein sanon... Ootkaa hetki. Olkaa hiljaa, nuijat. No niin, kiitos. Veikka, että ei ne oo enää, ei oo kuitenkaan hiljaa, mutta... Hei, minä haluan. Joo, kiva. Ei oo mitään asetta. Mulla on sniper. Joo, kiva. Voitan tästä haulikko. Farmilla ollut. Joo. Hei, tässä on droppi tässä farmilla, joka avaatte. Hei, tuossa on shieldi. Mä en näe sitä droppia. Mä otan shieldi. Ota shieldi. Tässä ei. Joo, mä otan shieldit. Hei, tässä on kakkeja. Joo, ammun niitä. Ei, mut knokatti. No tuu oikein tänne, mä revaan. Okei. Ah, come on, mä en oo mikä pelaa ja... Mä otin aika vasta muuten molemmat. Niin, aloitettiin kummatkin, mutta aika vasta. Tää on kuitenkin tosi easy peli, helppo pelata. Joo, nyt otetaan vielä ehkä yksi matsi tässä. Mennään tänne. Trainaudi. Mistä nopea merkki? Hyvä, ei sit. Trainaudi mennään. Mä olisin täältä... Mulla on haulikka tässä. No mä olisin tosta snipu. Asat siellä, okei hyvä. Mä otan tosta panoksia. Joo, ota paukku. Lähetään tänne. Paukku? Ota iso. Täällä on burrasti. Mikä se on sulla? Snipu. Mä otan ton burrasti nopea. Se on ihan muuten hyvä skin muuten. En tiedä. Toi on varmaan... Täällä on pääsnipassa. Tosi tyyppi muuten. Täällä on kaksi ajia. Mä otan tosi. Hyvä. Ei tosi. Mä otan tosi. Voi hieman mitä mä teen? Sun on skin ei vastasi. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Ja hyvä. Mä ei vaan. Tuossa se nosti, se ehti nostaa se. Ehti. Anna, suomalainen, voi hei moi. Ota vielä one game. Muistakaa one se. One game. Sitten pikkumiksi kanava. No niin, mennä nyt farmiin. Pistä merkki. Oota, mä äkkiä. Joo. Seuraavat pelit tämän jälkeen tulee pikkuobeksi kanavaa. Kaukaa sitten sieltä tsekkaa. Kanavan nimi on pikkuobeksi. Tilatkaa se. Tiedätkö myös mun kanavani, kun sanoo jo. Tossa on boostimata. Ota boosti, ota vaan itse. Tässä peisi ei hirveästi. Joo. Tässä peisi ei ole hirveästi aseita, mutta kuitenkin on nyt ihan muutama. Se hakee vasta. Se aika lovi. Mä oon sulla tämmönen pitkä, mutta väli huono on se joku. Niin. Heitä vaan toinen ees, haulikko. Ammu sitä. Tää on vähän pahempi. Hirveen vaikka väliä ampuu. Miten mä kuolin? Tuheppaa. Huomenna vai tänään? Tietty varmaan. No ei oo paukkuja. Mä oon agarip. No niin. Kuitenkin. Mä otin tosi surkeita tässä videossa. Mutta voidaan varmaan kuvaa joskus yksin solo tästä Badlandsista. Kuitenkin kannattaa tietää mun ja pikkupäs kanavan. Kaikki kannattaa tehdä. Tää video kuitenkin alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Tämmönen 8 minuuttia hyvä. Ei juu. Mille tulee pikkupuksen kanava lisää pelejä, jos mä tulen siis mun kanssa solo, eikö siis duo, ja joskus mä kuvaan mä solo itse tänne kanavalle. Se olisi varmaan ensi videon. Moikka.